Hei ja tervetuloa minun toiseen suomen kielen vlogiin. Vlogi minun tyhmä toinen vlogi. Minä olen muusikko. Soitan kitaraa, laulan ja kirjoitan lauluja. Huom! Kitaraa, soitaa, partitiivi. Koska minä olen songwriter ja tämä vlogi on suomen kielellä, ajattelin kirjoittaa laulun suomen kieliopista. Viime vlogissa kävimme jo aihetta läpi. Onko kieliopin idea testata ja pelotella meitä? Jos on, hyvä! Koska se toimii! Aloitetaan, mutta ensin intro! Miksi hitossa täytyy opiskella perkeleen kielioppia? Miksi jumalaa? Se on hullua. Minä en voi kuunnella, koska vaan kielioppia. Opin koulussa. Kopite ja partitiivi. Miljoona suffiksi a. Passivi negatiivi. Tulee ongelmia. Suomalaiset ihmiset ei puhu niin kuin kirjoittavat. Te äänätte kuin hölmöläiset. Miksi emme voi vaan puhua englantia? Kiitos kuin kuuntelet. Minä sain inspiration ensikelältä. Tässä kappale 1979. Christian, kerran teki Jumala. Luokon katton uskalla. Se näköjään yritä vielä. Tai viiksi ja kasvataan. Susanna, taisin joskus rakastaa. Mut se ei halinnut olla munkaan. Ajoi käljöksi päänsä naisen kanssa asustaan. Vieläkin istuu nurkassa yksin ihan niin kuin ennenkin. Silloin ropia kahdettiin. Hänen elämänsä halusin. Tanssilla vielä sen hausun, mut tunnelkoihin. Meidän piti muuttaa maailma. Meistä tuli muurareita. Täksi kuskeja suutareita. Yksin huoltaja äitä. Ansikel is brilliant. I love his music. Tästä pääsee vain ylöspäin. Suomalaisella sissulla. Yes! Joo, just. Christian, kerran teki Jumala. Te äänätte kuin hylmöläiset. Te äänätte kuin hölmöläiset. Vlogi, minun tyhmä toinen vlogi.